Moikka moi kaikille! Tervetuloa seuraamaan Camp Harilla vlogia. Hyvin suunniteltu piha on järkevä investointi. Ja pihan suunnitteluun kannattaa ottaakin avuksi ammattilainen jo rakennusprojektin alkuvaiheessa. Maisema-aulan Jaanalta sain tärkeitä vinkkejä niin pihan kuin kiveysten suunnitteluun. Nyt lähdetään tutustumaan, minkälaista valikoimaa löytyy HP-betonilta ja mitä olisi hyvä ottaa huomioon ennen kuin ne kivet saapuvat tontille. Tervehdys! Sieltähän se Mika saapuu. Suoraan videolle. Meillä on muutama eri tuoteperhe, eli meillä löytyy nämä pienkivet, mitkä mahdollistaa eri ladontoja, on hieman pienempiä kooltaan. Sitten löytyy betonilaatat, missä koko on isompi, lähteen 30-30 ja jatkuen tuonne 30-60 kokoon asti. Sitten löytyy erilaiset muuriratkaisut, patinoitu muurikivi, vallikivi ja vallikivestä erilaiset applikaatiot, mitä pystytään tekemään. Esimerkiksi tässä on aika kiva tämä valligrilli, mikä siitä on kasattu. Ja sen lisäksi löytyy vielä muurikivisileäkin nykyisellään. Ja sitten tietysti nurmikon reunakivet, mitkä on tärkeitä siinä pihan tekemisessä lopputuloksen kannalta. Ja sen lisäksi tietysti kaikki asennushiekat ja saumaushiekat löytyy. Mitkä asiat, mikä vaikuttavat siihen, että minkälainen piha sitten loppujen lopuksi sinne kotiin tehdään? Hyvin paljon siihen vaikuttaa, että minkä näköinen on talo arkkitehtonisesti. Maisema tietysti myös siinä ja sitten ne eri pinnanmuodot, mitä siellä on. Ja se, että onko siinä paljon nousuja, onko se tasasta maata, niin se määrittelee jo hieman sitä sopivan kiven kokoa, koska tietysti iso laatta ei ole sovellus silloin, jos on paljon nousuja ja korkeusvaihteluita. Meille on tulossa pihalle myös tämmöisiä portaita muutama, niin minkälaisia vaihtoehtoja, mikä HP-betonilta löytyy? Siinä on parinkin eri vaihtoehtoa. Eli ensimmäinen on tämä porraslaatta, mikä on tämmöinen 6,5 senttiä paksu laatta, mitkä on tarkoitus latoa päällekkäin limittäin, niin tällä saadaan tosi kivasti tehtyä kotipihalle portaat. Sitten löytyy sellainen raskaampi vaihtoehto, porraskivi, mikä on 13 senttiä paksu, mutta tietysti noin niin kuin kotikäytössä niin se on vähän hankalaa, koska se painaa aika paljon. Että tämä porraslaatta on aika hyvä vaihtoehto siinä. Siellä vesi juoksee käytännössä sitä kivestä pitkin, niin on hyvä sitten johonkin se imeyttää, niin osa alueesta voidaan tehdä tämmöisellä hulelaatalla tai hulekivellä, johon se vesi saadaan sitten helposti imeytettyä. Tämä on hieno sekoiteladonta, missä on torilaatta, torikivi ja aukiokivi. Tämä sopii erittäin hienosti moderniin taloon. Tämä on tämmöinen rauhallinen, hillitty, kuitenkin aika monipuolinen ladonta. Eli ladon noilla saadaan aika paljon sitten sitä eloa ja väriä sinne pihalle. Kyllä saadaan joo, ja siinä kannattaa käyttää muuten apuna meidän omia kotisivuja, koska sieltä löytyy kaikki ladontalaskurit, eli ladontamallit, että on helppo valita sitten se oma mieleinen ladonta ja näkee samalla myös, että suoraan meneekin, että paljonko tuotteita menee eri ladontoon. Suhteen, mitä olisi hyvä ottaa huomioon, kun kivet saapuvat tontille? No tietysti se kiville joku purkupaikka olisi syytä olla, koska ne vie yllättävän paljon tilaa ja ne on aika painavia. Ja koska ne on painavia, niin on hyvä tietysti huomioida se, että jos pystyy mahdollisesti hiapilla nostaa niitä vähän otollisempaan paikkaan sitä ladontaa ajatellen, niin sekin kannattaa suunnitella jo siinä. Meillähän on hyvin paljon jälleenmyyjä Suomessa. Erinäinen määrä rautakauppoja, kivimyymälöitä ja sitten hyvin varusteluja tavarataloja, mitkä pystyy tekemään kivistä tarjouksen. Ja sitten viime kädessä voi mennä vaikka meidän kotisivuille ja sieltä käyttää meillä valmiina olevaa tarjouslomakepohjaa ja pyytää tarjouksen meiltä. Kyllä, meille tosi tärkeää on tämä kotimaisuus. Eli meidän kaikilla tuotteilla on tämä avainlippumerkintä. Me on tosi pitkään tehty Suomessa tuotteita. Ja ollaan perheomisteinen yritys ja se on kyllä meillä selkeä teesi myös tuolla yrityksen sisällä, että se näkyy meidän jokapäiväisessä tekemisessä. Tässä on iso osa meidän valikoimasta näytillä. Näkyy tietysti tuotteiden eri sävyt, mustasta ja punaisesta ja harmaaseen, reunakivet, erilaiset sidekivet ja pienkivet, sitten betonilaatat, pesubetonilaatat, mitä me tehdään ja sitten tietysti nämä vesikourujärjestelmät, mitä tässä on. Ja sen lisäksi täällä on esillä tämä meidän terassijärjestelmä sitten, mikä mahdollistaa betonilaattojen asennuksen vaikka parvekkeelle. Ja mitäs uutuutta löytyy sitten mallistosta tälle kesälle? No uutena esimerkiksi tämä Carbon Black väri, mikä on tämmöinen tumma sävy nykyaikaiseen moderniin taloon, sopii oikein hienosti. Sen lisäksi on tämmöinen muurikivi sileä, mikä sopii tosi hienosti erilaisiin tukimuureihin, aitoihin. Ja vaikka istutusaltaisiin koostuu kolmesta eri osasta. Meillä löytyy sitten vielä tämä 30-60 betonilaatta. Sitähän voi käyttää
sekoitellaan on 30-30 laatan kanssa tai vaikka askellaattana talon ympärillä, kun siihen kuitenkin singelistä tehdään patja, niin pystyy sinne sitten hienosti askeltamaankin. Loistavaa! Kiitoksia paljon Mika näistä hyvistä vinkkeistä. Ja nyt mä odottelen vaan, että se kivilasti saapuu tontille. Kiitos. Tosi mukava tehdä yhteistyötä. Ei muuta kuin pistää hommat rullaamaan ja saadaan teille hieno piha tehtyä. Kiitoksia tosi paljon. Hei, nähdään taas! Moi moi! Moi moi! Ja seuraavassa videossa nähdään, että minkälaiset kivet tontille oikein saapuvat ja miten kiviä asennetaan. Nähdään silloin. Moi moi!